Ja oikein hyvää päivää kaikille. Sun suolutella tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan Dishonoredin läpipelota ja nyt viime kerralla aloitimme uutta tehtävää Caldwin's Bridge ja semmoset jotkut sähkötolpat on hoidellut meidät jo kahdesti. Nyt jatketaan. Meidän pitäis. Tonne ei voi mennä, koska tuo sähkö hoitelee. Kuunnelkaa tätä ääntä. Tää hei. Ai. Tulkaa vaan tänne. Ei! Noniin. Näin tässä sitten käy. Tuo edelleen me voi heiviskellä niitä kaikkia. Dasa, miksi autaa? Jos tää koko jakso menee tähän, että mä säädän, niin mä laitan sen jakson nimeksi, että suolu ei pääse eteenpäin apua tai jotain. Voi hyvänen aika. Hyvä tavat. Miten ihmiset ovat päässeet tosta ohi? Sitä mä näin ihmettelen. Noin. Näin sitä pitää. Näin sitä pitää mennä. Those things? I'll find you, you hagfish! Pelkään pahoittaa, mitä tulee taas tapahtumaan. Sähkön ei pitäisi olla käytössä. Mä arvasin. Kiitos. Kiitoksia vaan paljon, ihmiset. Tää on kyllä ihana tehtävä. Jospä tehdään nyt, että paussataan vähäksi aikaa ja tutkitaan. Tai miten tosta kannattaa mennä? Ei mulla tuu tästä yhtään mitään. No niin. Hello. Joo, kuuluu. Kyllä pitäisi nyt olla kaikki jälleen kerran. Joo, nyt vähän selvittelin, että mitä kautta ehkä päästään. Tänne. Joo, jostain täältä.
It'll be fun to watch him turn to ash. There was a time when we didn't need these things to keep a gang of kids down. I think since the war, none of them expects to live past 20. So why be scared of anything? Jostain tästä. Hui. Ready? Now, you got your basic pair. Next comes the tall. Mitäs nyt? Tääpä sitä ainakin sähköä. Then you got your Dunwall. And above that, the Royal Dunwall. Which is what you have. A very, very good hand. Only one thing can beat it. Very rare. Missä ton sähkö on? Hahaa. Etpä saanut kiinni mua. Heh. Siis tuo itse sähkö. Ui, nyt on paineita. Nyt ei saa feilata. Töttän ihan rauhassa. Kunhan vaan tällä hiivistä. Tsekkaa vaan. Mistä mä olisin nyt tietää täällä joku... Ei. Ei. Jos näitte, niin mitä se kaivu. Kaivu siitä. Hui. Sanonko... Hei, hei, saisin päivää. Hui. Hui. Sanonko mitään? Mä en tää tällä kertaa sanoa. Ah, ihanaa. Kohta ollaan tuolla itse pää. Täällä sneakisti. Noin. Mitä tuo tekee? Ei. Takas. Mä mitään tonne ylös vaan päästä. Minä onkin kysymys. No se onnistukin helposti. Ihanaa, kiitos, kiitos. Mitäs tää nyt mitä ottaa? Nyt ei oo valoja vai vartijoita. Sokolov's house, oh yeah. Pääseekö tästä? Joo. Mennään taas reunoja pitkin. Tällä sneakisti. Odottaa, että mittari latautuu. Noin. Joo, hyvä. Onko tällä sydämi? Ai, mä mentiin runeen ohi äsken. Mä pelkään pahoin, että tuo tulee niitä kummituksia. Tai ei tuu, jes. Open. Go to middle of substation. Mitä? Lukiko sinä rautatieasento joku? Mutta hyvä. Tää tehtävä on mennyt aika vähällä ajalla. Ei oo mennyt kovin kauan. Joo. Continue. Arvatkas mitä mä löysin heti? Runeen. Ja nyt mennään heti päivittää. Tää on ihanaa. Ability. Yes. Oh yeah, you can jump higher by holding X. Ah, niinku tätä mä vien. Tätä valikkoa. Mä olisin tätä etsiä.
tää oli se. Kiitos. Luetaan täältä nää toilet close. Oh yeah. Saatiin vessa kiinni. Täällä on tietenkin kaikkea hyödyllistä. Nyt juodaan. Laitetaan se tohon. Ei sitten. Nyt heitetään ulos tää. Nyt riitti. Huii. Chocolosa. Vieläkö sinne on matkaa? Tutkitaan reitti. Nyt onkin vähän... En tiedä itsekään, että mitä reittiä kannattaa mennä. No ei täältä ainakaan. Tota koneistoa pitkin. Kyllä, minä sanon niin. Ei nyt ei huomata meitä. Okei, nyt on liian korkea. Kiitos. Tää ei nyt auttanut yhtään. Kaksi juomaa. Holy. Täällä tää... Ei! No niin, me saadaan kaikki takas. Okei, nyt tässä täytyy taas selvitellä, että mitä kautta kannattaa mennä. Tässä oli vähän hankalaa. Eiku niin, mä pystyn hyppäämään pidemmälle. Kiitos. Mutta miten pitkälle? Se mua vaan miettityttää paljon. Ohoi, mä oon Laura. Nyt kun meidän pitää uudestaan täällä. Kiitos. Ees. Joo, suljetaan vessa tuota noin. Noin. Juu, tota tarvitaan. Tästä heitetään tää uudestaan. Jää vaikka kaikki sinne. Tää pitää olla juotava aina mukana. Näin pitkälle voi hypätä. Täältä saadaan sähköjä pois. Tuo ei ollut järkevä. Nyt ei ole sähköistä ainakaan. Ei. Sain just hyvä idea. Mutta tästä ei olekaan ideaa. Ihanaa, eikö täällä ole kukaan... Päästäisikö Go to North End? Niin, me ollaan menty koko sillan läpi. Ja nyt tulee Caldwin's Bridge. Mitä? 140. Tuossa sinissä juon plus lukee. Tää ihmettä.
Meillä on ollut muuten pitkä matka. Ja Samuel on varmaan toisessa päässä ottamassa. No, tää nyt ei ole reilu. Samuel jättää meidät toiselle puolelle siltaa ja... Sokolov's House 25. Ei taas. Mikä tuo Bonnet Charmo? Tutkitaan. Missä se oli? Tuolla. Mitä muuta täällä oli? En mä tiedä. What? Jos vaan päästäis tuohon. Okei. No niin. Kiitos. Noin. Nyt on hyvää. Hyvää. Hyvin. Hyvää hyvempi hyvin. Okei. Joo. 50 metriä vielä. Mitä? Mitäköhän tuo? Tai missäköhän se oli? No tuolta päästä. No niin, mittari täytyy. Joo. Oi, nyt tulee yllättävän lähellä jo. Tutkitaan tää paikka. Tuolla olisi ollut, mutta ei kiitos. Kaksi vartijaa. Hälytimmät pois. The screams are evidence we have done our job. You know, guardsman, I don't care for you very much. Oh no. Someone's supposed to be on duty. Äkkiä. Ne ei huomaa mitään. Noin. Pitää katsoa. Täältä pitää katsoa yksi. Siis tuolta koneelta. Miten tän saa pois päältä? Mä en halua hälytystä tän. Vihisään päästin tän taloon. Tarvitaan elämää jostain. Missä tämä itse Sokolov on? Tää pitää mennä hyvin hiivis kyllä. Hyvä. Hyvä, hyvempi hyvin. Missä se tyyppi on? I told her to keep the children inside. I told her. Mennä.
auto tai voi siis käyttää, mutta... Jos kuitenkin jatketaan tästä seuraavan kertaa. Muistakaa tykätä, jos piditte, kommentoikaa, jos oli asiaa. Ja tilatkaa, niin näette tapahtumat ensimmäisenä. Se on siisti, morjesta, voi.